Bora Cool jääkaapissa on 2 erotettua osiota jäähdytykseen ja säilytykseen. Näin lämpötila on aina sopiva eri elintarvikkeille. Älykäs kiertoilmajäähdytys pitää jääkaapin lämpötilat tasaisina, estää hajujen leviämisen ja elintarvikkeiden kuivumisen. Integroitu aktiivihiilisuodatin puhdistaa jääkaapissa kiertävän ilman ja vähentää epämiellyttäviä hajuja. Bora Fresh Zero-osio on erotettu muusta jääkaapista hyllyllä. Kosteutta säätelevä järjestelmä pitää lämpötilan lähellä nollaa. Osio on ihanteellinen esimerkiksi lihan, kalan ja kasvisten säilyttämiseen. Bora Cool jääkaapin valaistus on toteutettu huoltovapailla LED-valoilla. Jääkaapin valaistus on optimaalinen silloinkin, kun jääkaappi on täynnä. Jokainen hylly on valaistu tehokkaasti molemmin puolin. Jääkaapin puhaltimessa on valo ja hyllyllä erotetussa Fresh Zero-osiossa on sekä ylä- että alavalo. Helposti irrotettavat laatikot takaavat hyvän ergonomian silloin, kun jääkaappia täytetään, tyhjennetään tai puhdistetaan. Ne on helppo irrottaa, täyttää ja asettaa takaisin paikoilleen. Kätevät lisätarvikkeet auttavat selkeän järjestyksen ylläpitämisessä. Jääkaappi on myös erittäin tilava. Jääkaapin asetusten, kuten lämpötilan, muuttaminen käy helposti. Painikkeissa on valkoisella taustalla selkeät mustat piirroskuvakkeet ja kevyt painallus riittää. Jääkaapin oven saranat ovat erittäin kestävät ja ovi sulkeutuu miellyttävän pehmeästi. Bora Cool jääkaapin sisätilan liikkuvat osat on helppo irrottaa, eikä niissä ole muovi- tai metallilistoja, jotka keräisivät likaa. Kaikki irrotettavat osat ja lisävarusteet, paitsi puinen tarjoilualusta, voidaan pestä astianpesukoneessa. Tasaisten pintojen ansiosta esimerkiksi hyllyt ja tarjoilualusta on helppo pyyhkiä puhtaaksi. Hienostuneen harmaa värimaailma, puu-, lasi- ja metalliyksityiskohdat ovat Bora Cool jääkaapin sisätilojen muotoilun kohokohtia. Kaikki materiaalit ovat korkealaatuisia ja kestäviä. Huolellisesti suunnitellut tarvikkeet helpottavat järjestyksen ylläpitoa ja ovat samalla niin tyylikkäitä, että ne voi tarvittaessa nostaa suoraan ruokapöytään.